No niin, tervetuloa seuraamaan tätä Laurin luontologia ja tänään ollaan lintujen parissa ja seuraillaan vähän näitä talvilintuja. Näin kevät-talven aikaan tikkoja on paljon liikenteessä. Talvella Suomessa voit hyvällä tuurilla tavata monta tikkalajia. Yleisimmät niistä ovat käpytikka, harmaapäätikka ja valokärki. Hyvällä tuurilla voit myös nähdä pikkutikan, pohjantikan tai valkoselkätikan. Olemme saapuneet tänne Siikalahdelle, yhdelle Manner-Suomen merkittävimmistä lintukohteista. Onhan jo maaliskuu ja täällä on kevätmuutto käynnistynyt. Sää ei näytä kovin keväiseltä, mutta kyllä sieltä varmaan joku hanhi irtoaa. Lähdetään käymään torneilla. Täällä on oikein lintuja näin. Joutuisiko tästä säästä ei kukaan tällä kelillä muuta? Pohjoistuuli ja lumisade. Tornista se johtuu. Eihän tästä tornista kun ei näe yhtään mitään. Aha, mennäänkö piilokajulle vaikka? Siitä se sitten johtuukin. One eternity later. Missä ne kaikki muuttolinnut oikein viipyy? Eihän täällä ole mitään. Niin johtuisikohan se tästä kelistä? Ei se tarkoita, että on maaliskuu, että se olisi kevät. Ai jaa. Jos se täältä näyttää. Mihin ne linnut tuolla mukaan tulisi tuolla ja kaikki pojat jäässä? Mistä minä tiedän? Lähdetään syömään, ei täällä mitään. Eihän retki ole retkiäkään mikään, jos ei ole nuotiolla kokattua ruokaa. laurikokkaa.com Yeah. Tervetuloa Laurin metsäkeittiöön. Tänään valmistamme nakkimestarin pataa. Olemme täällä Siikalahdella, Parikkalassa tällä hetkellä. Ensin meidän pitää sytyttää nuotio. Voi hitsi, se sammuu. Jaas. 2000 years later. Ei tää onnistu yhtään. His name is John C. Nakkimestarin padan ensimmäinen vaihe on kaataa 0,5 litraa vettä kattilaan ja kiehauttaa. Seuraavaksi lisätään pussi sisältö ja nakit tuonne pataan. No niin, nyt se on valmista. Okei. Kommentoikaapa tuohon alas, mikä on teidän lempitalvilintunne. Ja muistakaa tykätä videosta ja tilatkaa kanava.